I love TUT. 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 Tuli molemmin päin. Molemmin päin. Osallistun teekkarijäynään. Osallistun teekkarijäynään. Osallistun teekkarijäynään. Kyllä. Kyllä minä osallistun. Mikä ettei? Hihat kaakkoon ja menoksi! Olipa mä ja ne resi! Hyvät matkustajat, saavumme Helsingin päärautatieasemalle. Kiitämme kaikkia matkustajia. Tervetuloa uudelleen. Bästa passagerare, vi anlander till Helsingfors centralstation. Vi tackar alla passagerare. Välkomna åter. Ladies and gentlemen, we will arrive in Helsinki Central Railway Station. Thank you for traveling with us and welcome aboard again. Mites tuovi näin? Niin se on pyritty kirjoittaa suomen fonetiikan mukaan, eli lukekaa se vaan rauhallisesti, niin se on ikään kuin venäjää, mutta se on kirjoitettu meikäläisillä kirjaimilla. Joo. Stjutjaproski, Draprong Helsinki Metro. Spasiba Grundpredprosnja, Brondmrod Brongi. Koittakaa se metro vielä vähän enemmän painetta, niin se toimii huomattavasti paremmin. Otanko mä uudestaan kotiin? Ota vaan uudestaan koko ajan. Stjutjaproski, Draprong Helsinki Metro. Tämä on pikajuna. Intercity-juna. Pendolino-juna. Hyperloop-juna. Hyperloop-juna. Juna saapuu Helsinkiin, Tampereelle, Itä-Hervantaan. Tunneliin. Janin takapihalle. Olemme myöhässä noin 10, 15, 20, 25. Mortomki. Juna Tampereelta Hervantaa lähtis nyt nääs. Kaikille mukaan kerenneille toivotamme hyvää matkaa nääs. 30, 35, 40. Juna räksii Jänkhältä etelähän noin kello 18. Rathosata matkaa. Juna tohon tois puolijokke lähtis niinkö nyt. 45, 50, 55 minuuttia. Olkaa hyvät ja kiinnittäkää turvavyönne. Se on silleesti, että juna lähtee likemmäksi. Oulua likipittäin tasahuittehilla. Koittakaa keritä mukaan. Hyvää matkaa. 1, 1,5, 2, 2,5, 3. Vika-ilmoitus. Kiskolla on lunta, josta johtuen aikataulut ovat noin puoli tuntia myöhässä. 3,5, 4 tuntia. Sporakallioon Trevlaa tiuku 15.45. Terve menoa. Tuossa voi monesti myös niinku ottaa, että 15.45, että saa myös sen niinku ruotsin siihen. Joo. Voit ottaa vielä uudestaan sillä. Sporakallioon Trevlaa tiuku 15.45. Terve menoa. Nek minus haik William. Joo. Meni tosi hyvin. Jos joku asia on varma, niin se on aivan varma. Saksa on paskamaa. Osallistun teekkarijäyn. Jaa. Sillä lailla. Osallistun teekkarijäynään. Osallistun teekkarijäynään. Aika hyvä jäynä. Osallistun teekkarijäynään. Kyllä. Pitää paikkansa. Mistä saa hoksasit? Eli hyvää päivää, ollaan tässä tällaisella SKL-asialla ajamassa läpi tällaista uutta kansalaisaloiteasiaa, että tulisi tällainen lakisääteinen talvikenkäpakko. Tosiaan tässä tämä miesten malli. Tästä peruskarvavuorisesta talvikengästä vähän muotoiltu ja uudelleen jalostettu tuote. Suht tutun näköinen kuvio. Pirellin kanssa yhteistyötä. Pito on hyvä, todettu tuolla Länsi-Euroopan maissa. Sisäpuoleen vähän enemmän piikkejä ja ulos vähän vähemmän, niin tulee se huippupita siihen. Ja tosiaan naisten mallista vähän tämmöstä juhlavampaa Aaltonen kotimaista laatukenkää. Samaa kuvioa.
piikkiä korossa ja vähän edessä ja ihan toimiva ratkaisu, että toimiva. Joo, edestaan tosiaan SKL Suomen Kenkäliittoa uudesta lakialoitteesta, millä voitaisiin saada pitopohjaa, tämmöisiä talvipohjaa kenkiä. Talvikenkien käyttöpakko. Eli tässä voisi sellaiset kengät, missä on oikeasti kunnollinen pohja ja kunnollinen pito, että kun kiikkamalleissa voisi käyttää niin tällaisessa talvipihossa, tarvii talvassa käydä ja näin. Täsitkö itse? Tämä on raaka prototyyppi. Sä oot mieltä. Suomessa sattuu tälleen niin talvisaikana 10 000 ja 7% vaatii sairaalatoimia. Se on aika iso luku. Niin. Niin pakolliseksi marraskuusta huhtikuun loppuun käyttämään, niin kuin sama kuin autorenkaissa. Sitten toinen tapa on, että esimerkiksi poliisi saisi valvoa, että ne kengät on oikeasti oikeanlaiset ja siitä sitten voisi rikesakkoa kirjoittaa määrällä, että kengille kävee tuolla. Joo, meillä on tällainen, kun näin lakialoitteet on verkossa siellä, niin meillä on tällainen ei sitä mitään niinku sen kummempaa. Siitä voit lukea vaan siitä ensissä ja sitten pystyt allekirjoittaa sen siihen. Ja se pienellä printuttu kannattaa lukea, se on yleensä. Joo. Joo. On ihan höpölövä juttu ja ollaan tosta DTYltä Hervannasta. Jäynä hommia. Eihän tää nyt ei tää ollut todellista ollenkaan. Nyt sitten testataan ääntä, että miten se spektri jakautuu tässä meidän mittalaitteella. Hyvä, edelleen pysyy tuossa kilohertsin huittelussa kovin piikki.